Kuinka ketterä pelikirja muuttaa johtamista? Kaikilla organisaatiolla on käytäntöjä, jotka ei toimi. Asiakas joutuu odottaa, palvelun laatu ontuu ja henkilöstö on käärmeissä. Kuulostaako tutulta? Ongelma ei ole vain hetkittäinen häiriö. Toiset bugit on syvällä yrityksen rakenteissa. Moni yrittää näitä ratkaista, mutta ilman tulosta. Vanhat tavat pitää pintansa. Vuosien varrella kertynyt prosessibugien piilevä lasku yllättää jokaisen, joka uskaltaa laskea. Ollaan nähty miljoonien eurojen tappioita, kun ongelmia ei ole saatu näkyviin. Jos johto ei näe näitä kustannuksia, ongelmat saa kasantua. Mitä jos nämä bugit voitaisiin tehdä näkyviksi? Se on mahdollista luomalla ketterä digitaalinen pelikirja muutoksen johtamiseen.